Tässä 10 uutiset. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Millainen olisi suomalainen autokulttuuri ilman Ladaa? Suomen Lada-kerhon jäsenet ainakin uskovat, että ilman neuvostoliittolaista laatupeliä Suomi ei olisi autoistunut koskaan. Yli 1000 suomalaista Lada-kerholaista on vakuuttunut siitä, että Lada on itsetuntoisen autoilijan oiva menopeli. Tänään heistä 100 oli kokoontunut perinteiseen tapaamiseensa Helsingin hengessä. Suomen Lada-kerhon jäsenet ainakin uskovat, että ilman neuvostoliittolaista laatupeliä auton käyttöarvon salaisuus on kova pelti ja se, että kone käy ilman öljyä ja vettäkin. Sitten myös vanha ajokki pysyy tien päällä. Tulee myös liikuttua, kun kerholaiset harjoittelevat yhdessä autoilussa tarvittavia taitoja. Ladaa ilman ei olisi Suomi autoistunut koskaan. Elikkä Lada on ollut ensimmäinen Pohjolan olosuhteisiin sopiva auto, täällä toimiva auto ja sellainen auto, mihin kaikilla auton tarvitsijoilla on varaa. Elikkä kiitos neuvostoliittolaisen vastakaupan, niin Lada oli Kiina on ollut yksi tällaisia, johon on kaikkein vähiten ollut vaatimuksia perheille ja nyt tuli kerralla sitten reilusti. No, tällä hetkellä yksinhakijoille ei ole juurikaan. Auton käyttöarvon salaisuus on kova pelti ja se, että kone käy ilman öljyä ja vettäkin. Sitten myös vanha ajokki pysyy tien päällä. Tulee myös liikuttua, kun kerholaiset harjoittelevat yhdessä autoilussa tarvittavia taitoja. Siirtolaisuudessa on aina kyse ihmisestä, eikä häntä saa nähdä vain tarvittavana työvoimana. Siirtolaisuus on vaikea ja haasteellinen asia siirtolaiselle itselleen, hänen perheelleen, samoin kuin hänen vanhalle ja uudelle kotimaalle. Näytti mutta siltä, että työntämistä jouduttu reenaan joskus ennenkin. Saattaa olla, ja eikö se ollut, että lujaa laatua Lada? Näin se kaikki.